muuta tulossa tähän hyppyyn. Näin veikkaa, nimittäin sieltä on tulossa Robert Kranjec, Slovenia, joka lentomäessä pystyy parhaimmillaan tämän näköisiin suorituksiin. Kaatuu. Ja kaatuu, voi. Se oli nimittäin juuri se, mitä tässä petasin. Joo, siinä on Elviksen meininki. Hyvä homma, näin juuri. Mun mielestä tällaisen hypyn jälkeen sieltä jo vähän elvistelläkin, nimittäin tässä olisi kyseessä ollut mäkiennätys. Kyllä. Hyppy on puoli metriä pidempi kuin Harri oli voimassa oleva mäkiennätys, mutta Kranjec nyt vähän ahnehtiikin tässä suorituksessa, kun tuolla alamäessä on pikkusen tuota lumipöppärö. Hyppy on aivan valtava. Kranjec kyllä näyttää ihan parhaat puolensa lentomäkihyppäinä. Katsokaa, kuinka korkealla hän tulee täällä loppuilmalennossa, mutta hän vielä yrittää pientä telemarkkia tuonne montun pohjalle tuossa pöppärössä, niin eihän siinä kuinkaan muuten voi käydä kuin tällä tavalla pyllädyssä, siitä on seurauksena, mutta mun mielestä hyvä reaktio tähän näin valtaisaan hyppyyn kaatumisesta huolimatta, niin ei kai siinä muuta voi tehdä kuin kädet pystyy ja vähän aikaa elvistellä. Ja näin myös joukkueen kisailijat ja vastustajat siellä taputtavat tälle hypylle, niin kuin pitääkin. Se oli, siinä oli sitä mäkien rämäpäisyyttä myöskin mukana. Joo, ja sitä pitää olla, ja siitä on kyse, kun hypätään lentomäestä. Kranjec on rohkea kaveri, ja tuo rohkeus nyt.